emme ole tällä kertaa eduskunnassa. Se johtuu osittain myös siitä, että vieraana on eversti EVP Aapo Sederberg. Tervetuloa, ja se ei vaikuta hyvältä, että viedään everstejä tuonne parlamentin kehtoon, joten tehdään tämä haastattelu täällä Sanomatalossa. Ja katsojille tiedoksi, niin että Aapo Sederberg on eräällä tapaa Suomen kyberturvallisuusstrategian isä. Hän oli laatimassa ensimmäistä tätä strategiapainosta ja oli myöskin turvallisuuskomitean pääsihteeri. Ja kuten sanottu, niin nykyään yrittäjä, konsulttia, neuvoja ja opettaja ja kaikkea, mitä tähän tulee, kiertää maailmaa lausumassa kaiken maailman kyberviisauksia. Mutta Aapo, mikä on ensimmäisenä tähän erot? Otan nopeasti kiinni, että mikä on hybridi- ja kybervaikuttamisen ero tähän alkuun? No kiitos Timo ja kiitos kutsusta. Mukava olla täällä. Ja tämä on peruskysymys, että hybridivaikuttaminen on sitä, että vaikutetaan kaikilla mahdollisilla keinoilla. Ja hybridivaikuttamisessa on 2 keihäänkärkeä. Se on tämä kyberhyökkäyskyvykkyys ja informaatiovaikuttaminen. Ja sitten ehkä tämä talouspakotteet voi sanoa, että on niin kuin kolmas semmoinen niin kuin terävin kärki, jos me katsotaan nyt tätä kriisiä, että mitä tässä tapahtuu. Eli kyber on vaan niin kuin osa tätä hybridikonseptia, ja hybridissä on nimenomaan se, että sillä saadaan aikaan näitä yllätyksiä, koska näitä kykyjähän käytetään sitten sekaisin ja yllätyksellisesti. Ja joka kerta vähän eri lailla, jolloin se on vastustajalle paljon hankalampaa. Joo, juuri näin. Tämä oli tämmöinen käsitteellinen aloitus tässä suuressa teoriassa, mutta kun pari viikkoa sitten Ukrainan presidentti Zelenski puhui eduskunnalle täällä, niin samaan aikaan ulko- ja puolustusministeriön verkkosivut kaatuivat ja tuli ilmatilan loukkaus tuossa Porvoon edustalla. Pekka Haavistoa myöten ja moni muukin tiesi, että tämä oli täysin tarkoituksellinen teko suoraan osoitettu, varsinkin kun täällä oli Steinmeier Saksasta myöskin samaan aikaan käynnissä. Mutta Aapo Sederberg, olet seurannut tätä, et hirveästi ole ollut nyt julkisuudessa, kun näitä everstejä on vähän siellä täällä, mutta itse et ole ollut, niin mikä sinun näkemys on tässä, että mikä on tällä hetkellä tämä Venäjän kyberkyvykkyys, eli pitääkö meidän olla niin sanotusti huolissaan vai ei, vai pitääkö meidän todeta, että Saki on epäonnistunut, kuten näyttää kaikki Venäjällä menevän vähän myttyyn nyt? No, tämä on hyvä kysymys tässä tavallaan se kyberanalyysin haastehan on siinä, että mediassakin se on helppo näyttää tuhoutuneita panssarivaunuja, ammuttuja ihmisiä ja nähdään, että miten tämä fyysinen sodankäynti, mitä on todellisuudessa tapahtunut. Mutta digimaailmassa, kun tämä kyberhyökkäykset tapahtuu, niin sieltä ei oikein saada sellaista todisteista. Me nähdään sitten, kun joku näyttävä operaatio on tapahtunut, niitä seurannaisvaikutuksia, mutta me ei oikein nähdä sitä, että mitä todellisuudessa on tapahtunut. Tämä kyvykkyyshän niin kuin lähtee siitä, että minkälainen se potentiaali on. Ja Saksan tiedustelu tuossa muutama vuosi sitten rankkas niin kuin eri maiden tämmöisen valtiollisen kyberkyvykkyyden sillä lailla, että USA ja Kiina on niin kuin ykkösiä, sitten tulee Britannia ja Venäjä on niin kuin 4. sijalla ja heillä on niin kuin noin tuommoinen suuruusluokkaa 5000 tämmöistä niin kuin valtiollista kybersotilasta, jotka on organisoitu sinne heidän niin kuin tiedusteluorganisaatioihin. Venäjällähän on 4 tiedusteluorganisaatioa, jolla on jokaisella oma ikään kuin tämä kyberkyvyttyys. Mutta tämä on siinä mielessä pikkusen harhaanjohtavaa, että sitten sen lisäksi niin Venäjällähän on nämä APT-ryhmät, jotka on tämmöisiä rikollisryhmiä, jotka toimivat näiden tiedusteluorganisaatioiden alaisuudessa ja mandaatilla. Niin, sisällä. Niin, ja niillä on niin kuin tämmöinen, me puhutaan licensed to operate, että niillä on operaatiovapaus, koska ne tekee niitä asioita, ne saa käskyt suoraan sieltä tiedusteluorganisaatioilta. Eli nämä Venäjän tiedustelupalvelut, eri yksiköt antavat näille kyberrikollisille myöskin tilaa toteuttaa itseään ja tarvittaessa myös Suomea vastaan sekä valtiollisesti että ihan puhtaasti rikollisesti. Kyllä, ja siinä tulee juuri se, että meillä on vaikeus niin kuin sanoa, että mikä se kokonaiskapasiteetti, koska se on sekoitus siitä valtiollisesta kapasiteetista, mikä on niin kuin tämmöistä legitiimistä kybersotavoimaa, ja sitten on tätä rikollista kybersotavoimaa, ja siitä muodostuu se kokonaiskapasiteetti. Mutta se on selvää, että koska he on panostanut siihen, he on harjoitellut sitä, ja heillä on tavallaan niin kuin Venäjä, ja yleensäkin Venäjä kun katsotaan, niin pitää aina katsoa, niin kuin mitä se Venäjä näkee itsensä, eikä niin, että miten me nähdään se Venäjä. Jos me katsotaan, että miten Venäjän sotilasakatemiassa niin kuin kybertehtävät on niin kuin määritelty, niin ensimmäinen tehtävä on tietysti se, että sillä pitää niin kuin
vaikuttamaan länsimaissa, saamaan aikaan sekasortoa, vaikuttamaan päätöksentekoon, luomaan pelotevaikutuksia. Tämä on niin kuin se ensimmäinen tehtävä. Toinen tehtävä heillä on sitten, että tässä fyysisessä sodassa pitää pystyä vaikuttamaan siellä alueella sillä lailla, että he puhuu tästä taistelutilan, informaatiotilan hallinnasta, että siellä ollaan niin kuin ylivoimaisia. Eli silloin se sekoittuu sitten tähän, näitä käsitteitä on niin pirun paljon, mutta tähän elektronisen sodankäyntiin, eli se on osa tätä elektronisen sodankäynnin konseptia. Yeah. Ja kolmas, mikä ehkä nyt on sitten, kun me arvioidaan niin kuin Suomen asemaa, on se, että pitää valmistella kyberoperaatioita, eli soluttautua erilaisiin valtiollisiin ja näihin kriittisiin infran järjestelmiin, hakea sieltä haavoittuvuuksia ja luoda sinne ikään kuin niitä hyökkäysedellytyksiä. Eli jos meillä on vähän se käsitys, että se on niin kuin heittäisi käsikranaatin, kun tehdään kyberhyökkäys, mutta sinne mennään pikkuhiljaa sisään, ollaan siellä kuukausia, valmistellaan, tiedustellaan ja sitten isketään, kun on tarve. Niin kuin hetki on kypsä. No niin, Aapo Sederberg, mennäänkin tähän, että onko soluttauduttu jonnekin. Missä sä näet Suomessa nämä vaaran paikat? Mihin on ehkä menty ja millä konsteilla? Eli missä reaalitilanteessa me olemme tällä hetkellä? Eli tilanne on jo päällä, eikö näin? No kyllä joo. Mun mielestä presidentti sanoi viisaasti, että naamiot on pudonnut ja kukaan ei enää pidä epäkorrektina, jos sanoo, että katsotaanpa taas, miten Venäjä ilmoittaa, että mihin se pyrkii hyökkäämään. Se pyrkii hyökkäämään niin kuin valtiollisiin toimijoihin, eli nämä kotisivut, mitkä mainitsit, niin ne voi olla yksi. Se pyrkii hyökkäämään tämmöisiin kriittisiin asioihin, kuten sähköjärjestelmiin, elintarviketuotantoon, finanssipuolelle, millä se osin rahoittaa. Ihan varmasti se on sisällä kaikissa näissä meillä Suomessa. Valmiiksi jo. Valmiina jo. Siis ei ole mitään kahta sanaa. Ja tässä on tietysti se... Tämä on niin kuin mielenkiintoinen tieto, että jos ne on valmiina, ikään kuin siellä uinuvat ja odottavat tilaisuutta, niin miten nopeasti tämmöinen voidaan aktivoida päälle ja tehdä niin sanotusti sitä Niinistönkin mainitsemaa suurempaa ilkeyttä? No se on tietysti jokainen operaatio siellä, että jos niiden tämmöisen kyberoperaation kesto on vuodesta 2, niin se riippuu missä kypsyysvaiheessa ne on. Mutta nehän valitsee sitten sen poliittisen, nyt silloin tullaan siihen poliittiseen mandatointiin, ne valitsee sen poliittisen päätöksen perusteella ne tarkoituksenmukaiset kohteet. Ja silloin ne voidaan toteuttaa niin kuin, ihan niin kuin vuorokausiluokassa, että silloin kun on tarve. Eli kun tulee se poliittinen tarve, niin valmiiksi suunnitellut operaatiot voidaan laukasta ja toteuttaa. Mikä on, Aapo Sederberg, ennustuksessa sitten, mikä on tämä tarvehierarkia nyt, mitä niin kuin, se tilanne, mihin tässä Suomessa pitäisi nimenomaan tällä kyberpuolella nyt valmistautua, että missä pitää olla silmät, korvat ja kaikki paikat auki? No tässä me tietysti meidän yrityksessä me tehdään tätä kybermaailman ennakointia, koska meidän pitäisi päästä tietysti tähän ennaltaehkäisemään, että me tiedettäisiin vähän niin kuin etukäteen. Ja nyt kannattaa katsoa, mitä on tapahtunut esimerkiksi viime vuoden aikana, mihin on isketty, miten on isketty. Silloin me nähdään, että tässä on tapahtunut niin kuin nämä näyttävimmät operaatiot tästä viime vuoden aikanakin, ne ovat näiden Venäjän APT-ryhmien, eli näiden parhaiten rikollisryhmien tekemiä, mitä hän on tehnyt USAhan. Siellä on ollut trendi sellainen, että on pyritty pääsemään sellaisiin järjestelmiin, jotka on ikään kuin järjestelmähallinnan järjestelmiä. Että esimerkiksi Sanomatalon tämä IT-pääkäyttäjän oikeudet, kun saadaan, niin silloin voidaan tehdä täällä tuhoja. Tämä sama ajatus on tällä hetkellä, ja viime viikollahan paljastui esimerkiksi yksi tämmöinen uusi ohjelma, joka oli sisällä, jolla oli tarkoitus iskeä näihin teollisuusautomaatioihin. Ja me puhutaan tästä operational technology, OT-turvallisuudesta, koska sieltä silloin niin pystytään saamaan näitä vaikutuksia. Ja taas meidän pitää miettiä, että mikä se Venäjän tavoite oli. Saada mahdollisimman iso tuhovaikutus ja sitten tehdä niin kuin yllätyksiä ja vaikuttaa kansalaisten mielipiteeseen. Sekasorto. Kyllä. Mennään näitä yksityiskohtia, niin kun näitä uhkakuviahan tässä nyt joudutaan käymään, ja onko energiapuoli yksi? No energiapuoli on kiistatta, ja tietysti Suomen kanta samassa erityisesti talvella, niin energia on kaikessa. Eli parhaita kohteita Venäjän kannalta on ne, missä saadaan puhutaan tästä keskinäin riippuvaista maailmassa, jolla saadaan sitten vaikutuksia, isketään tuonne, niin kuin tämä Amerikassa iskettiin näihin ATK-järjestelmiin, niin kuuppikauppa Ruotsissa pysähtyi, koska sama ohjelmisto oli siellä kassajärjestelmässä. No samanlaisia niin kuin keskinäin riippuvuuksia pitää, kyllä ne on
osa sitä operaatiosuunnittelua, kun tehdään näitä kyberoperaatioita. Kaikki nämä kaikki liittyy vähän kaikkeen. Me puhutaan Suomessa, on hyvä termi, ja yhteiskunnan turvallisuusstrategiassa on määritelty yhteiskunnan elintärkeät toiminnot. Kaikki yhteiskunnan elintärkeät toiminnot on erittäin hyviä kohteita, ne palvelee niitä päämääriä, mitä tässä on olemassa. Ja se, että miksi niitä ei ole vielä tapahtunut, tämä on mun mielestä niin kuin se, että meidän pitää niin kuin nähdä nyt, että miten se, ja peilata tätä Venäjän kyberoperointia ja hybridivaikuttamista niin osana tätä fyysistä operaatiota. Venäjähän on tavallaan tällä hetkellä niin kuin 3 kyberrintamaa. On se sotanäyttämö siellä Ukrainassa, sitten niillä on tämä eurooppalainen rintama, miten vaikutetaan länsimaihin, ja sitten on se kotirintama, jossa tämä heillä se on osa sitä informaatiovaikuttamista, millä se suojataan, että ei sinne isketä. Ja siinä tulee sitten vielä, että kun nämä hakkerit on nyt sitten jakautuneet Venäjän puolesta ja vastaan, niin aika paljon tämmöisiä vierastaistelijoita täällä kybermaailmassa on, jotka iskevät sitten Anonymous ja muut, niin nehän iskee Venäjää vastaan, koska ne haluaa niin kuin, auttaa Ukrainaa. Eli tämä kokonaisuus on se, mikä vaikuttaa sitten, että mitä se Venäjä todellisuudessa tekee. Joo. Tämä on todella komplikoitu juttu, mutta onko meillä nyt vähän semmoinen, että aliarvioidaanko me liikaa Venäjää? No nyt on ehkä vähän se, että kun he teki niin kuin muutamia strategisia virheitä tässä fyysisessä operaatiossa, eli aliarvioivat Ukrainan puolustuskykyä ja yliarvioivat omaa hyökkäyskykyään ja sitten ja vielä aliarvioivat tämän niin kuin lännen kykyä tehdä talouspakotteita ja tukea Ukrainaa, niin ja lähtivät niin kuin huonosti koulutetuilla joukoilla ja siitä on tullut sellainen kuva, että he ei osaa niin kuin mitään. Nythän he tällä hetkellä, siellä on liikekanavat menossa, eli kutsutaan täsmäkutsuen parhaita taistelijoita niin kuin riviin, jolloin se kapasiteetti kasvaa. Kybermaailma tyyppejä kerätään. No kyllä. Eli ja sama on vähän tässä kybermaailmassa ja tässä on niin kuin se, että jos me ajatellaan, että se kybersodankäynti on sitä, mitä käydään siellä Ukrainassa, mutta se, mitä käydään Eurooppaa vastaan, se on kybersabotaasia. Eli se on niin kuin samoja menetelmiä, me puhutaan tämmöistä kyberkaksoiskäyttötuotteita, voidaan käyttää sitten niin kuin länsimaita vastaan. Eli niin kuin on sanonut, että ne, jotka ovat pahantahtoisia, jotka ovat niin kuin mukana tässä pakoterintamassa ja kurjistavat venäläistä elämää, niin niitä vastaan pitää iskeä. Eli kyseessä, että meillä on niin kuin semmoinen valtiollinen roistojengi, joka on yhtynyt oikean roistojengin kanssa. No kyllä, tässä on... Jos suoraan vedetään paulat yhteen, niin valtiollinen se roisto... on tämmöinen Timo Haapalavainen sanonut, että kyllä varmaan näin voidaan sanoa. Roiston tunteen. Mutta se tulee mieleen tämmöinen James Bond-elokuvien Spectre, joka halusi luoda vain anarkiaa. Kyllä. Mutta mennään tähän sillä tavalla, että Aapo Sederberg, voiko Venäjä tällä kybervaikuttamisella, ja jos se on siellä jo niin kuin, ikään kuin muumioituna odottaa siellä, niin saada esimerkiksi Suomessa jonkun energialohkon tällä hetkellä ehkä sairaaloissa tehdä tuhojaan, vesihuolto, infra. Onko meillä syytä pelätä, että joku kerta kaikkiaan tämmöinen yhteiskunnallinen keskeinen infrapuoli kaatuu kerta kaikkiaan esimerkiksi keskellä talvea ensi talvena? No, mä ensinnäkin sanoisin, että Suomihan on niin kuin varautumisen mallimaa. Jos me katsotaan Euroopassa, niin Suomi on parhaiten varautunut siis niin kuin tämän yhteiskunnan kokonaisturvallisuuden näkökulmasta ja sitten tämän kansallisen puolustuksen kannalta. Et me ollaan siinä mielessä kyllä niin tehty paljon. Et mä sanoisin, että realismia on se, että voidaan saada aikaan yhteiskuntaan häiriöitä, mutta ei sitä voida lamauttaa niin, että se totaalisesti lamautuisi ja menisi pitkiä aikoja. Mutta tässä on tietysti myös sitten tämä kansainvälinen puoli, että mitkä asiat on omissa käsissä, mitkä esimerkiksi satelliittijärjestöt, muut paikkatiedot, muut, nehän riippuu muista toimijoista ja Venäjähän on jo niihin vaikuttanut ja nämä aiheuttaa niitä häiriöitä. Ja mä sanoisin, että meidän pitää varautua tämmöisiin niin kuin kriittisien toimintojen häiriöitymiseen, mutta toisaalta kiitos meidän hyvän varautumisen, niin meidän palautumiskyky on hyvä ja ne saadaan niin kuin korvattua tai palautettua. Että esimerkiksi sairaalassa on vahvat varavojärjestelmät. Harvassa maassa on sellaisia siellä. Ne aggregaatit rumpsahtaa käyntiin, kun sähkö katkee. Eli kyllä sillä lailla varautuminen on niin hyvällä tasolla, että voi nukkua kuitenkin ihan niin kuin rauhassa. Kannattaa nukkua hyvin, koska se pitää taistelutahdon korkealla. Kyllä. Mikä, Aapo Sederberg, tässä kun mennään taaksepäin, jos katsotaan, nyt on puhuttu tulevasta, niin mikä sun pitkän kokemuksen mukaan on Suomeen tähän mennessä kohdistunut pahin kyberisku?
No mä sanoisin, että Suomeen kohdistunut se ei ole niin kuin isku, vaan se on kybervakoilu. Se, että Venäjä on osana tätä perinteistä ja Neuvostoliitosta jäätyä tiedustelujärjestelmää. Puhutaanko tässä esimerkiksi siitä ulkoministeriön? No se on esimerkiksi yksi esimerkki, mutta laajemmin myös sitten se kohdistuu meidän kriittisiin yrityksiin, jotka tuottaa näitä kriittisiä palveluita. Eli mä sanoisin, että meidän pahin kyberisky on ollut se lievä sinisilmäisyys, että on luotettu ja kaikki tieto on ollut avointa. Me on haluttu olla avoin ja demokraattinen yhteiskunta. Ja nyt me joudutaan sitä pikkusen vetämään takaisin, että kaikki tieto ei voi olla kaikkien saatavilla, vaan tullaan tähän tunnistautumiseen, pitää niin kuin luoda salasanattomia tunnistamisia, koska jos katsotaan vielä, mikä harvoin ehkä tai monta kertaa unohtuu, että yli puolet onnistuneista kyberhyökkäyksistä johtuu ihmisestä. Ihmisten tyhmyydestä. Ja kyllä siinä taas me ollaan, tai ei nyt välttämättä tyhmyydestä, ajattelemattomuudesta, niitä pitää kouluttaa ja me ollaan kuitenkin koulutuksen suurvalta ja meidän pitää vain niin kuin parantaa sitä osaamisen tasoa. Että. Onko Suomi tämmöisessä niin kuin tilanteessa, kun nyt ollaan, niin yhteiskuntana liian avoin? Meillä on avoimena rekisterinä on metsästysseura ja kalastuskuntien jäsentietoja ja verotietoihin pääset. Ja kun sanoit tuossa aikaisemmin, että kun nyt on valtiollinen roisto ja oikein roistoroisto, ja kun ne yhdistää voimansa, ja meillä on kaikki rekisterit käytössä, näillä voidaan kiristää, niin kuin on nähty, tehdä mitä tahansa pahaa. Niin onko Suomi ylipäätään niin kuin liian avoin? Pitäisikö näitä rekistereitä? No kyllä mä sanoisin, että meidän on pakko tehdä pieni ryhtiliike. Että se turvallisuuskulttuuri, mikä meillä on ollut niin me on oltu vähän sinisilmäisiä, ei ole uskottu, että sitä väärinkäytetään. Ja ihan niin kuin Ukrainassa, niin haettiin nämä rekisterit, tai niillä oli jo tiedossa metsästysaseenkantoluvat, kenellä on ase. Ne tapettiin tietysti ensimmäiseksi ja näin poispäin. Eli kyllähän meilläkin Suomessa tietysti pitää ymmärtää se, että. Kävikö näin siis Ukrainassa, että ne tiesi mennä, kenellä on ase? Tietyillä alueilla, niillähän oli ne rekisterit ja ne käytti hyväksi sitä esimerkiksi aseenkantolupia ja metsästysseuran jäsenyyksiä ja muita. No onko meillä siis, tämä on ihan konkreettinen kysymys, että kun meillä on laaja pyssyjä joka torpaan seinällä, tai anteeksi suojassahan ne nykyään on, mutta niistäkin on rekisterit. Kaapeissa on, mutta onko tämmöinen tieto levinnyt? Tämä on riski, jota me ei ole osattu arvioida ja meidän pitää se uudelleen arvioida. Tämä on esimerkiksi yksi siitä, kun mä puhun tästä turvallisuuskulttuurista, niin meidän pitää parantaa meidän turvallisuuskulttuuria ja meidän pitää ymmärtää, että kaiken tiedon ei tarvitse olla avointa. Eli tullaan tähän dataan ja tiedon luokitteluun ja sen merkitykseen, joka tässä on. Ja niin kuin mä sanoin, se suurin pahin isku Suomeen on se kybervakoilu. Ja sitä varten meidän pitää tässä niin kuin tehdä vähän ryhtiliikettä. Aapo Sederberg, mitä tietoja Venäjällä on meistä? Ja kenestä tavallisista ihmistä, mutta lista on, mutta mitä arvioit, mitä tietoja siellä on ja mitä he pitävät tärkeänä? Tämä on tietysti, Timo, kyllä 1000 taalan kysymys. Mä sanoisin, että lähtökohtaisesti tietysti meidän pitää ymmärtää, että he on pystynyt hankkimaan sen tiedon, mikä ne on halunnut. Eli me on oltu avoin yhteiskunta ja meillä on tietysti puolustusvoimissa ja meidän turvallisuusviranomaisissa, niillä on hyvä kulttuuri, siellä on kassakaapeissa ollut paperit ja ne ei ole karannut minnekään. Mutta tämä siviiliyhteiskunnan puoli, niin se on ollut varsin avoin ja se on ollut se ajatus siitä, että demokraattisessa valtiossa näin pitää olla. Me on luotu digitalisaatioita, sähköisiä palveluita. Tarkoitus on se, että meillä on hyvä elämä ja kaikki toimii joustavasti. Armeija kunnossa, mutta siviilipuolella pitää ottaa ryhtiliike. No meidän pitää niin kuin nähdä nyt se, että miten näitä voidaan väärinkäyttää. Eli tullaan tähän riskianalyysiajatteluun, eli kansallinen kyberriskianalyysi. Jokaisen yrityksen pitää katsoa oma kyberriskianalyysi. Eli kun suurin piirtein tiedetään, miten tämä vastustaja nyt toimii, me on nähty, miten se toimii, sitten kun sitä katsotaan oman toiminnan kannalta. Ja siinä meillähän on paljon yrityksiä, joilla tällä hetkellä niillä on toimintaa Venäjällä, jotka ovat niin kuin liemessä. Ja osa on tehnyt riskianalyysin paremmin ja näin, että niin kuin Paasikivi viisasti sanoi, kyllä tämä tosiasiallinen tunnustaminen, niin ei se nyt vieläkään ole mihinkään mennyt. Joo, että siniset silmät pantava vähäksi aikaa kiinni ja avattava vähän toisella värisellä. Niin, tietyillä alueilla meidän pitää tehdä ryhtiliike. Mikä on ensimmäisenä, mistä aloittaisit? No kyllä, mä aloittaisin juuri tästä, että meidän pitää niin kuin katsoa tarkemmin, että mikä on yhteiskunnan kannalta kriittistä. Ja siinä tullaan tähän niin kuin yksityisen sektorin ja valtiollisen toimijan yhteistyöhön, koska suurin osa meidän palveluista tuotetaan yksityisen sektorin voimiin, niin ne on kriittistä. Ja onneksi meillä on huoltovarmuuskeskus, me on varauduttu, siellä puhutaan tästä jatkuvuuden hallinnasta ja sitten myös näiden digitaalisten järjestelmien jatkuvuuden hallinnasta. Siis eihän kyberturvallisuutta niin voi mennä tuonne giganttiin osta, vaan se pitää rakentaa pienistä palasista. Joo. Nyt vaan pitää lähteä katsomaan, että miten meidän pitää näitä rakennuspalikoita vähän niin kuin parantaa, jotta se meidän linnoitus sitten on niin kuin kestävämpi.
Eli tässä on nyt, tämä on enää loppua kohti, niin päähuolen aihe on tämä varautuminen. Millä silmällä seuraat tällaisena kyber- ja turvallisuusammattilaisena esimerkiksi poliitikkojen tämmöistä pelottelua? Tulee mieleen nyt Jussi Halla-aho, joka loi lausumaan, että Venäjä lohkaisee Suomesta jonkun palan ja miehittää. Onko se vähän hiukan kaukaa haettua verrattuna näihin kybervaikuttamisen keinoihin? No kyllä mä sanoisin, ja taas mä lähden siitä, että meidän pitää ymmärtää, mitä Venäjä on sanonut. Eli he on sanonut, että kun käydään hybridisotaa, mikä jättämättä on se konsepti Suomea vastaan, niin silloin pääosa näistä tempuista on niin sanottuja epäsymmetrisiä keinoja, jolloin ne on juuri näitä kyberhyökkäyksiä, informaatiovaikuttamista, talouspakotteita, ne voi olla pakolaisvirtoja, eli se ei ole suoranaista sotilaallista toimintaa. Ja sotilaallinen toiminta on siellä niin kuin taustalla, jolla saadaan se uskottavuus ja pelote. Ja tämä on se, niin kuin, en mä niin kuin usko, että tehdään mitään tällaisia Suomea vastaan niin kuin semmoisia sotilaallisia provokaatioita, koska siinä tulee aina se eskalaatio, että se karkaa helposti niin kuin käsistä. Kyllä. Se homma. Loppuun, mehän emme ole ennustajia kumpikaan, ei edes everstit ole ennustajia, mutta silti en malta olla kysymättä näin viimeiseksi kysymykseksi, että Aapo Sederberg, Venäjän presidentin Vladimir Putinin tulevaisuus, mitä ennakoit, mitä tapahtuu Venäjällä ja nimenomaan hänen ympärillä? No joo, ja me ammattilaiset, me ei puhuta ennustamisesta, vaan me puhutaan ennakoinnista, ja kyllä Putininkin aika joskus loppuu. Eli se on niin kuin selvä, mutta nyt meidän pitää ymmärtää, että tämä Venäjän johtava eliitti, niin se on kaikki turvallisuusorganisaatio taustaista, eli oikeastaan se ei ole kysymys, että onko se Putin tai joku muu, vaan se on kysymys, että kuka Venäjällä hallitsee. Ja ei ole nyt niin kuin näköpiirissä tässä lähitulevaisuudessa, että se olisi joku muu kuin turvallisuusorganisaatio taustainen, jolloin se sama ajattelumalli ja se voimankäytön malli ja se, minkä me nyt näemme tässä niin kuin tuhoamissodan käynnissä ja tässä kybersabotaasipuolella, että sinänsä niin mä uskon, että Putin tästä selviää ja jos ei selviä, niin sitten siitä voi tulla se vieläkin pahempi, että Venäjän politiikka ei muutu, se on niin kuin selvä. Joo, meidän ei kannata unelmoida, että siellä tapahtuu demokraattinen vallankaappaus ja pannaan kukkasia Venäjän arabikevät ei toteudu sillä lailla, että sieltä tulisi niin kuin se, vaan se arabikevät Venäjällä tarkoittaa sitä, että siellä vaihdetaan sitten uusi stuntmanni peliin. Joo, tätä olisi mielenkiintoista jatkaa. Me on jälleen kerran ohitettu tämä aika, joka tälle ohjelmalle on varattu.